Tervehys vaan. Nyt ruvetaan vähän tutkailemaan, että mitä tarvitsisi tehdä asuntovaunolle tälleen syksyllä ennen talvea, ennen kuin tulee pakkaset. Katellaan vähän läpi juttuja tälleen, mitä ainakin minä tarkistelen kautta teen ennen talvea ja pakkasia. Kyseessä on tämä 03 Soliferi S6. Eikä tämä, mutta varmaan periaatteet on ihan samoja juttuja monessakin vaunussa ja autossa. Joo, eli varmaan ihan semmoinen iso asia ennen talvea ja pakkasia ainakin itselle on vesien tyhjentäminen tai varmistaminen, että vedet on tyhjennetty. Käyttövedet lähinnä. Lämmitysjärjestelmähän pärjää, kunhan pakkasen kesto on vaan tarpeeksi jäähtynnesteissä. Mutta eli oikeastaan varmaan se, olisiko kallein osa ehkä, niin jos on lämminvesivarraaja, niin kannattaisi katsoa se, että se on tyhjennetty. Meillä Soliferissa se on tässä etupenkin alla. Alden 3-tonninen lämmittimenä. Ja siinä on. Eli tässä asennossa hana on kiinni. Eli tuosta saa varraaja tyhjentymään. Noi. Joo, eli nyt meillä varraaja on tyhjentymässä, niin sittenhän oikeastaan seuraava looginen on sitten tarkistaa, että käyttöveen puoli muuten on tyhjennetty. Eli onko kiinteä säiliö, raitisvesisäiliö vai onko irtokanisterit, niin kuin meillä tässä Soliferissa on. Eli täällä on kanisterit, 2 kappaletta. Ja niin kuin näkyy, niin siellä on vettä. Senhän pystyy joko kaatamaan tuosta poikke. Tai sitten hanan kautta ajamaan pihalla. Nyt meillä on säiliöt tyhjänä. Ei tule vettä. Pakkasia varten minä olen sitten vielä sammuttanut vesijärjestelmä. Olen jättänyt hanat auki. Sekä on vielä ihan kokeillut tälle, että liikkuuko vesi minnekäppä, jos tuosta hanaa auki on. Sinne vaan vettä lörähti vielä jostain. Ei sitä paljon tullu vettä. Vähän sen lirahti. Tää on pikkusen puhaltanut niihin. Että jos sinne joku vesilukko jää jonnekin ja hana on nostanut pystyyn ja jättänyt auki. Just silleen, että jos sinne jää joku vesipisara, niin mahtuisi laajenemaan, jos se halakia. En tiedä, ei varmasti kaikki tee, enkä tiedä tarvikokkaan tehdä, mutta yhden hanan halakassana, niin on nyt kokeilu vähän sitten kiinnittää huomiota. Ei keväällä sitten olisi veenpaisumus tuloilla. Sitten, missäs muualla meillä vielä vettä olisi? Niin, eli kasetti vessassa. Käypäs kahtomassa, miten tuo Tetfordin C4 tyhjennettä. Elikkä täällä on kasettivessan luukku. Noin. Niin kuin näkyy, Tetfordin C4, onkohan tuo left-handed, eli vasenkätin. Tässä on, tuolla on kiinnike, noin. Ja tadaa. Toki
että mä voipin sitten vielä aukasta täältä. Saapii vähän ilmaa ja tuolta saattaa tulla vähän sen vettä kanssa. Vähän painetaan tuosta alaspäin. Valustuokin täyttö sukkilo tyhjäksi. Sieltäpä se ruppee vesi vähän enemmän. Tässähän oli siis kyseessä kasettivessan huuhteluaine, eli huuhteluvesi. Tämähän saattaa osassa vaunussa esimerkiksi tulla suoraan samasta raitisvesisäiliöstä pumpun kautta. Mutta tässä on tämä oma kiinteä säiliössä, niin se on hyvä muistaa tyhjentää. No, mutta sitten kun se raitisvesisäiliö on tyhjennetty, niin melkein vielä kannattaa sitten kokeilla tuo pumppu. Eli tässähän on käsipumppu Tetwardissa. Ainakin meille, ei kaikissa. Nyt tulee ilma. Noin. Sitten toki itse tuon kasetin tyhjennys ja putsaus. Niin kuin toki yleensä aina reissun jälkeen muutenkin. Eli siellä nyt on tällä hetkellä pikkuliru vettä, niin minä kippaan sen sieltä poikkeen tuossa kohta. Mutta se toki on niin kuin myöskin. Siellä on vettä. Sitten ehkä noin muuten. Jääkaappi kannattaa puhdistaa. Jättää tähän tuulettuvaan asentoon, että ei ole ihan kaikki luukut kiinni. Niin kerkiä ainakin kuivua kunnolla ennen kuin laittaa kiinni. Ja meillä se on oikeastaan aina. Samaten pakastelokero on pikkusen raolla. Niin ei ainakaan kosteuden takia, jos ei pääse kuivumaan, niin lähde mynnähtämään. Sitten toki yleensä syksyllä viimeisenä niin siivotaan kohtuudella, eli pyyhitään pinnat läpi, ovet, nämä kaikki pöytätasot, imuroi ja ylimääräiset roskat, likaiset petivaatteet, kaikki viiään poikke. Ja sitten kaikki loput tekstiilit, patjat, muut yritetään jättää sille ilmavasti, että eivät sitten homehtu. Eli yleensä se on oikeasti likainen, jos on jostain, niin siitähän se lähtee ensimmäisenä homehtumaan. Niin kuin autossa monesti turvavyyt ja tämmöiset, kun kosteena käy. Oma kokemus ainakin, että mitä puhtaampana on paikat, kun jättää talviteloille, niin ei yleensä ole kyllä ollut ongelmia. Plus toki sitten keväällä se käyttöönotto on mukavampaa, kun on sinänsä valmiiksi puhas vaunu. Eli sitten tarvii vaan, monesti sittenkin toki pyyhkästään läpi ja roskia saattaa tulla vähän talven aikaa ja muuta. Katso, jos täällä käypi ottaa pyörähtämässä, niin. Mutta ei ole semmoinen älytön työmaa sitten siinäkään vaiheessa. Samaten niin kuin kaikki elintarvikkeet, pillaantuvat tavarat, kaikki tämmöiset kannattaa varmasti talveksi ottaa pois, jos ei ole käyttöä. Vaan eri asia sitten toki, jos vaunua säännöllisesti käyttää koko ajan. Samaten niin kuin veet ja tämmöisetkin, toki jos vaunu on lämpöisenä koko talven, niin sittenhän sillä ei ole merkitystä, jos ne on lämpimissä tiloissa nuo veet. Mutta ajateltuna näin niin kuin kylmää aikaa ja pakkasia. Ja sehän kannattaa muistaa, että nyt kun alkaa yöpakkasetkin, niin kyllä se vesi jäätyy tällä vaunuissa, jos se lämmintä ei ole päällä, vaikka ei ole varsinainen talavikka. Eli siinä äkkiä käy hups oho. Että nyt onkin muuten varrajassa ja ollut vettä, niin sitten on toivottava, että toivottavasti ei ole halennut tai halakassut mitään.
Mutta ne on aina semmosia kommervenkkiä tietyllä lailla sitten. Meilläkään ei ole vielä vaunu siivottuna, on vielä sekaisin, mutta voi olla, että tässä syksyn aikaa vielä joku lenkki heitetään, niin se ei ole silleen vielä sen takia kateltuna ihan talavikunto. Ja toki täällä ei normaalisti vesiä eikä muita ole, mutta nyt on ollut vähän tämmöinen lavastettu tilanne niin sanotusti, niin pystyy vähän demonstroimaan samalla sitten, että mitä ja mistä. Ja toki vaunujen keske on ja lämmittimien, vessojen ja muiden keske on omia juttuja varmasti, mutta tämä on lähinnä tämmöiseen ja sille, että tiedostaa vähän asioita, mitä voisi olla kateltavissa. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä sitten, toki ulukkoa päin. Vaunun pesu, mahdollisesti vahaus, ei varmasti pahaa tekisi. Katon putsaus, katolta kaikki lehet, risut ynnä muut mahdolliset jutut poikkeen, samaten ilmavaihtoventtiilistä ja muista. Niin. Minun mielestä sitten ruppee aika hyvällä mallilla olemaan talavisäilöön kautta talaveen varten. Eihän se välttämättä säilytyksessä ole koko talaveen, mutta ennen kuin pakkaset tulee, niin mukavia hommia tehdään. Meillähän tämä oletettavasti talave on tässä pihassa taivas alla, mutta siinä se on muutaman talaven jo vietellyt. Sitten aina lumia ja muita tiputtelen pois katolta tarvittaessa. Mutta tässä nyt ainakin jotta asioita, mitä mulla tuli mieleen tälleen syksyllä ennen pakkasia. Kommenttikenttä on tuossa alla vappaana. Mielellään kuuntelen kommenttia, että onko vielä jotta muuta, mitä teet, mitä vois lisätä tuohon listaan. Kautta ottaa huomioon, että mitä hommia olisi hyvä tehdä ennen talalle. Kautta onko jotta muuta, mitä teette, tai mitä ette ole tehnyt ja hyvin olette pärjännyt. Ei tämä nyt minullekaan niin monen vuoden juttu on vielä ollut, että kaikki ei tietäisi, jos osaisin sanoa, mutta tässä tosiaan minun kautta meidän tapaa tehdä asioita. Mutta minäpä kiitän videon kahtelusta. Videolle saa antaa peukkua, tilata kanava, jos on mielestä sisältöä ja me palataan seuraavassa videossa juttuun. Morjens!